On selvä asia se, että Espanja tulee pitämään palloa paljon ja Clearly, it's very likely that Spain will dominate possession of the ball tomorrow. vastustajat haluaa hyökätä We also Espanjaa know that vastaan. there will be Tulee moments when we really want to periodeja attack, pelissä, missä but they won't Espanja let painaa us. ja pakottaa They'll vastustajaa press us, omalle they'll hold us down. vallannukselle ja näin poispäin. Ja on hyvin yllättynyt, jos näin ei käy myöskin huomenna. Mutta on tärkeää se myöskin se, että kun me voitetaan pallo, But we will have to think hard about what we're going to do in those moments when we have possession of the ball. We need to think about keeping the ball, passing it around and trying to create attacking situations and chances to score whenever we can. Sitä, että ne syötöt löytää meidän miehen ja että pallo pysyy meidän joukkueella, me päästään siitä hyökkäämään ja luomaan maalintekotilanteita. Ja vastustajalla, kun vastustaja We have to make the most of these chances. We are confident that we can create chances to attack and perhaps get a goal. Että me pystytään luomaan myöskin tilanteita ja toivottavasti myöskin aina maalintekoon asti.